koska tämä ei ole sitä lääketiedekirjallisuutta, vaan tämä on se, mitä välttämättä opettaja ei näe eikä kuule, että mitä se arki on siellä kotona. Koska useimmitenhän mennään siihen, että jos koulussa on jotain vaikeaa, niin tulee puhelu kotiin, että onko kotona jotain ongelmia. Niin tämän takia mä haluan, että myöskin koulut, kaikki ammattilaiset, jotka tekee töitä nepsyjen kanssa, niin lukevat tämän. Ja mikä, siis totta kai, täältä voi tulla myös vinkkejä semmoisille, tai aha-elämyksiä semmoisiin perheisiin, missä ei ole nepsyjä, ei edes epäilystä, että olisi. Koska tää on elämää, mitä mä oon kirjoittanut. Mä olen sitä mieltä, että jos äiti ja isä tai kuka tahansa aikuinen siinä perheessä ei pidä huolta itsestänsä, niin ei varmasti tule jaksamaan myöskään sitä arkea. Syökää ne hattarat, naura niin lujaa, että poskil valuu maskarat. Tee asioita, jotka sulle on tärkeimpiä. Eivät ne vaan